Avioliitto on tarkoitettu turvapaikaksi, johon perheenjäsenet voivat luoda onnellisen kodin. Kaikki tietävän Jumalan kasvojen edessä ja tämän seurakunnan läsnä ollessa kysyn sinulta, Kenneth Ojala, tahdotko ottaa Camilla Mustavaaran aviovaimoksesi ja osoittaa hänelle uskollisuutta ja rakkautta myötä- ja vastoinkäymisissä? Tahdon. Kaikki tietävän Jumalan kasvojen edessä ja tämän seurakunnan läsnä ollessa kysyn sinulta, Camilla Mustavaara, tahdotko ottaa Kenneth Ojalan aviomieheksesi ja osoittaa hänelle uskollisuutta ja rakkautta myötä- ja vastoinkäymisissä? En tahdo. Camilla, Mä tiedän, mitä sä teit. mä voin selittää. No selitä. Selitä samalla kaikille näille vieraille. Sä voit pitää se hääkimpu. Tässähän teillä on kirkko valmiina, että sen kun jatkatte seremoniaa ilman mua. Ei se ole typerä virhe. Niin oli. Elina ja Juha. Te ootte niin söpö pari, että mä halusin järjestää teille ihan oman pikku yllätyksen. Se on tuolla sun ystävän aamun laukussa. Camilla, sä et voi tehdä tätä mulle. Mä voin tehdä ihan mitä vaan.